Oman vaimon ylistäminen pitää miehen onnellisena. Tai uudempi käännös sanoo, että oman vaimon kehuminen päivittäin pitää miehen onnellisena. No, ei tuota tekstiä Raamatusta löydä, mutta vähän samansuuntaisia ajatuksia sieltä kyllä löytyy. Tänä päivänä, tänä aikana, kun monien avioliitot ovat suorastaan kriiseissä, ongelmissa, olisi hyvä kiinnittää huomiota myöskin tähän. Miten me miehet puhumme vaimostamme? Miten me häneen suhtaudumme? Jos haluat, hyvä mies, sellaisen yhden tärkeän neuvon avioliittosi kunnossa pitämiseksi, niin se on ilman muuta. Kehu vaimoasi joka päivä. Ylistä häntä. Ihan joka päivä. Se pitää avioliittosi kunnossa ja sinun suhteesi, vaimosi, hyvässä järjestyksessä. Ja myöskin vaimosi kunnioittaa sinua, kun sinä annat hänelle sen arvon, mikä hänelle kuuluu. Raamattu puhuu aika paljon ylistämisestä, mutta silloin pääsääntöisesti puhutaan Jumalaa ylistämisestä, koska Jumala on hyvä. Koska Jumala on uskollinen, koska Jumala on rakkaus, me kristityt haluamme ylistää Jumalaa. Mutta eihän se aina niin itsestään selvää se ylistäminen, Jumalankaan ylistäminen ole, ja siksi Raamattu sitten suorastaan kehottaa meitä tekemään sitä. Mutta yksi toinen taho on siis olemassa, jota Raamattu itse myöskin kehottaa ylistämään, ja se on miehen vaihe. Sananlaskujen kirjan viimeisessä luvussa viimeinen katkelma on tässä minun painoksessani otsikoitu näin, että hyvän vaimon ylistys. Jos hyvän vaimon löydät, löydät aarteen, kalliimman kuin meren helmet. Jos hyvän vaimon löydät. No sitä joku saattaa miettiä, että olenko nyt sitten löytänyt sen hyvän vai en. Suomalainen sananlasku sitten sanoo, että kauneus on katsojan silmissä. On pitkälti kiinni, että miten me asiat näemme ja miten me haluamme niiden olevan. Tässä sananlaskujen kirjan viimeisessä luvussa sitten kehotetaan meitä aviomiehiä, että meidän tulisi ylistää vaimoamme. Tällä lopussa sanotaan näin, että hänen poikansa kiittävät häntä, puhutaan siitä vaimosta, siitä äidistä. Hänen poikansa kiittävät häntä, hänen miehensä puhkeaa ylistämään. Monet naiset ovat uutteria ja taitavia, mutta sinä olet ylitse kaikkien muiden. Kauneus katoaa, viehätys haihtuu, ylivertainen se vaimo, joka pelkää Herraa. Kiittäkää häntä hänen hyvistä töistään, ylistäkää häntä kaikkien kuulla. Oikein minua hymyilytti tuo Jumalan kehoitus ylistää vaimoa kaikkien kuulleen. Milloinkas, hyvä mies, olet viimeksi ylistänyt vaimoasi edes kahden kesken ollessanne, tai saatika kaikkien kuulleen? Sitä kannattaa miettiä. Jos haluat hoitaa avioliittoasi ja jos haluat olla onnellinen, ylistä vaimoasi. Minulla on ollut hyvä vaimo. Olen hänestä suuresti kiitollinen Jumalalle. Hän on pysynyt rinnallani nämä yli 40 vuotta kaikissa elämän tuulissa. Olen kiitollinen hänestä. Näillä ajatuksilla miehet mennään eteenpäin tätä viikkoa. Tämä on tärkeää.